Moi ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän kuinkossa tehdään drinkki nimeltä Intro to Aperol. Jatketaan vähän tämmöstä viime viikon Enzoni-teemaa, tai ainakin ehkä vähäsen. Tässä on siis Audrey Saundersin käsiala tuota Peku-klubista. Teki tämmösen Aperol-hörpyn ja ei mitään toisennetaan. Kautta nyt kun kesä toivottavasti tulee vihdoista viime tai ainakin kevät, niin katsotaan vähän mitä tähän Intro to Aperol-drinkiin oikein tulee. Eli Aperolia yllättäen. Tässä on hetkinen, mitä rasvapinnoja. 11 pinnainen tämmönen bitteri, mutta hyvin hyvin lempeä. Aina puhutaan kamppaarin pikkuveljestä. Sitten giniä. Mä käytän nyt mestari giniä Lignelle Piispaselta. Ja hyvin semmonen kesäinen tuoksu. Ajattelin, että sopii hyvin tähän. Sitruunamehua tuore puristettua, sokerilientä, yksittäisbittereitä ja sitten mä nyt koristelen yhdellä basilikan lehdellä. Mutta tässäkin voi olla sitten luova koristelun suhteen. Ei mitään, ravistettu juoma, ruvetaan se tekemään. Tosta. 6 senttiä Aperolia. Vitonen ja kolme settiä giniä. Ja 2,5 sitruunamehua. Siis tähän on niinku Enzoni ilman viinirupeleita. Katsotaan tosta. Sitten 1 senttilitra sokerilientä. Ja 1 dash bittereitä. Noin. Siitä ravistellaan. Noin. Aukesaan se. Voitaan meidän cocktail-lasi. Ollut pakkasessa tovin. Ja tuplasiivilöidään. Sitten otetaan tämä minun 1 basilikan lehti ja laitetaan se tuonne. Ja siitä 1 Intro to Aperol. Kiitoksia. Ja sit maistellaan. Okei, basilikan lehti oli hyvä veto. Näyttää hyvältä. Tämmöset vastavärit. Muutenkin kauniin värinen juoma. Mutta entäs maku? Tää on niin kesäinen. Nyt on hyvä. Ihan uskomattoman makuna. Tulee hyvin mestarikinin. Oliko tässä tilliä, jos on ihan väärin muista? Oli joo. Ja ties millä, mutta siis tai ties mitä. Mut tulee esillä. Joo, tässä huokuu nyt kunnon kevät-kesäjuoma. Raikas. Aperol tulee hyvin esille. Koska se ei ole liian katkeroinen, niin sit se ei vaan myöskään dominoi. Hyvä hörppö. Hei, kiitoksia.